melko usein ajatellaan niin, että homomiehillä on jotenkin aktiivisempi ja jännittävämpi seksielämä kuin heteroilla. Onko tämä myytti vai onko se jotain, mikä pitäisi paikkaansa? Se on sekä myytti että sitten se pitää paikkansakin osentaa. Eli hyvä, hyvä katsoa tätä, tarkastella sitä, mitä homomiehet on ja niiden seksielämää vähän historiallista kulttuurista taustaa vasta. Ja hyvä muistaa, että esimerkiksi Suomessa niin homomiehet on voinut perustaa parisuhteen virallisesti vasta kymmenen vuotta. Ja oikeastaan homosuhteita parisuhteita on Suomessa hahmotettu ehkä 20-30 vuotta. Sitä ennen miesten välinen seksi tapahtui pääasiassa avioliitossa olevien miesten tai yksinäisten miesten välisinä seksikontakteina hyvin usein. Että seurustelusuhteiden rakentamista toki oli, mutta paljon vähemmän kuin esimerkiksi heteroseksuaaleilla. Ja tietysti tausta on se, että tämä kulttuuri on keskittynyt heteroseksuaalisiin suhteisiin ja, ja avioliittoon, lisääntymiseen, tämän tyyppisiin asioihin. Ja, ja, tavallaan sitten miesten välinen rakkaus ja seksuaalisuus on tapahtunut sen kaiken ulkopuolella. Ja se on varmaan osittain näkyy sitten myöskin tämänhetkisessä miesten homomiesten tämmöisessä seksuaalikulttuurissa, osa, myös puhuttu osakulttuureista. Et jos mennään tuonne ihan, ihan tota 40-50-luvulle esimerkiksi, niin, niin homma miehillä olla joku ravintola, missä he saattoi tavata toisiaan ja luoda ehkä ihmissuhteitakin siellä ja parjutua. Ja, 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 ja miksi ei jossain muussakin sosiaalikonteksteissa, mutta se ei ehkä kovin yleistä ollut. Siellä täällä oli miesten muodostamia parisuhteita. Mutta että sitten voisiko olla, että suuri osa näistä miesten suhteista tapahtuu nimenomaan, että löydettiin tämmöinen seksikumppani. Esimerkiksi puistoissa on ollut niin sanottu WC-alakulttuuria, eli puistojen yhteydessä vessoissa on tavattu, vessoissa on tavattu. Mutta ennen kaikkea niin sanottu puistokulttuuri, jonka jäänteitä vieläkin on olemassa Helsingissä ja löytyy ympäri Eurooppaa itse asiassa jossa miehet voivat tavata toisiaan, luoda siellä kontaktin, osa harrastaa seksiä jopa siellä puistossa, osa hakee sen kumppania ja vie kotiinsa. Mm. Että tällaisia niin kuin satunnaisia seksikontaktien luomisen mahdollisuus ehkä miesten välisissä suhteissa on ollut paljon helpompaa kuin heterosuhteissa ja paljon yleisempää kuin naisten välisissä suhteissa. Eli, eli taas naisten väliset suhteet on enemmänkin ollut juuri tämmöistä niin kuin parisuhteen muodostamista ja sillä tavalla niin kuin kotioloissa, ja, ja niin naista rakastavat naiset on yleensä tavanneetkin toisiaan sitten myöskin ikään kuin toisteluna kyläillessä, että se ei ole tämmöisenä niin kuin julkisena kulttuurina näkynyt ollenkaan. Onko se jotain ikään kuin sukupuoleen liittyvää erityistä taustaa, että onko tämä miesten välisten niin kuin seksikulttuurien syntyminen osittain siitä kiinni, että millaista miehen seksuaalisuus on, vai onko se tämän historian värittäminen? Vai Se on molempia, joo. Et kyllä mä näen, näen sillä tavalla, ja sen näkyy, kun tekee seksuaaliterapiaa heteroseksuaalisissa suhteissa, niin hyvin usein siellä tulee esille, että miehen seksuaalisuudessa on jotain aktiivisempaa, jotain kykyä myöskin nauttia seksistä ilman, että siihen liittyisi voimakkaita romanttisia. Seksiä seksinä. Ihan joo, vaan. kyllä, nimenomaan. Ja, ja taas naisilla tuntuu olevan enemmänkin, että se nimenomaan tarvitaan, Tietty tunneolotila, tietty läheisyys, emotionaalinen kontakti ja seksi mahdollistuu sen kautta. Ja miehet välttämättä se, voisiko sanoa joskus on jopa toisin päin, että aluksi on seksiä ja sen kautta löytyy sitten se emotionaalinen läheisyys sitten myöskin. Joo. Tää, miten luonnehtisit tämmöisiä mm, seksuaalisesti aktiivisia osakulttuureja homomiehisten keskuudessa, että onko niissä jotain niinku, semmoisia, selkeitä erityispiirteitä, mitkä erottaa ne vaikkapa muista hetero- tai sä mainitsit tässä niin lesbojen, naispuolisten homoseksuaalien omat kulttuurit. Mikä näkyy sellaisia erityispiirteitä, sä Joo. sanoisit niin Jos voidaan pikkasen katsoa vielä, minkälaisia tämä on, historiallista muutosta, mikä se on tapahtunut, että vielä 40-luvulla, 50-luvulla, 60-luvulle asti löytyy tämmöinen, niin kuin voisiko sanoa, keskuudessa tämmöinen feminiinisyyden kulttuuri, Eli Eli voidaanko olla homomiestä ja saadaksesi huomiota miehestä kiinnostuneena miehenä, niin monet pukeutuivat naiseksi tai antoivat toisille naisten nimiä, jolla jollain tavalla etäyntettiin se ilmeisesti heteromiesten elämästä. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mikä idea siinä on ollut, mutta että varsinkin silloin, kun mä olin vielä nuori, niin ei kovin harvinaista ollut, että julkihomonskin oli sellaiset, jotka oli pukeutunut hyvin feminiinisesti ja toi itsessään vielä naisellisia puolia voimakkaasti esille. Sitten 70-luvulla, 80-luvulla, mutta itse asiassa Tom of Finland, joka on tunnetuin suomalainen niin kuin artisti, joka on piirtänyt nimenomaan miesten väliseen seksuaaliseen kontaktiin liittyviä kuvia, niin hän on ja siinä, että hän on tuonut hyvin vahvasti tämmöisen maskuliinisen miehen, kahden maskuliinisen miehen välisen seksikontaktin hyvin erottisena seksuaalisävytteisenä. Eli, eli tavallaan tässä on melkoinen kirjo, näitä tapoja olla ja ilmentää omaa kiinnostusta miesten väliseen seksiin. Ja sä kysyt sitten jotain erityispiirteitä verrattuna. Niin, tuottaako ikään kuin mies sukupuoli jotain, sanoit, että aktiivisuutta, ja ehkä tämmöistä niin kun miehet saattaa suosia tai pitää enemmän seksistä ihan seksinä, niin tuottaako se jotain semmoisia kulttuureja, omia, omia juttujaan Sitten On kuullut puhuttava joskus vaikka homosaunoista tai vastaavista, että onko tämmöisiä, onko nämä legendaa vai onko ilmiöitä, että Kyllä. avoimen seksin kulttuuri? Kyllä, ja niistä toisaalta on niin hyvä olla tietoinen. Eli tota, Siis nimenomaan, jos mihin kokonaisuuteen tulee, Eli kun puhutaan seksuaalineuvonnasta, seksuaaliterapiasta ja yleensä tieto, tietoisuudesta seksuaalisuudesta, niin hyvä tunnistaa näitä erityispiirteitä ja, ja, nimenomaan, että miehet voi, niin kuin tuossa alussa totesin, niin rakentaa miesten välisiä suhteita ja sille on luotu että myös tämmöisiä kaupallisia edellytyksiä myös, että muun mm. löytyy sauna, jonne miehet voi mennä Ainoana tarkoituksena on löytää joku mies, jonka kanssa voin harrastaa niissä tiloissa seksiä. Hmm. Siellä ei vaihdeta rahaa, hmm. vaan niin kaksi miestä voi olla toistaan kiinnostuneita ja ne löytää sieltä sellaisen tilan, jossa ne voi kahdestaan tai kolmestaan tai neljästään nauttia yhteisestä seksistä. Joo. Ilman mitään tällaisia niin kuin moraalistisia tai tällaisia, niin kuin, miten mä sanoisin, että siihen ei liity mitään sellaista huonoa itsetuntoa tai synnillisyyttä, vaan vaan enemmänkin nautinnollista ja omaa vapaata tavalintaa. Kuulostaa semmoiselta, jota ei heteroseksuaalien alakulttuurissa juurikaan ole. Et... Tämä pitää paikkansa, joo. Et se, on, se on nimenomaan, että, että jos on ajatellaan, että, että, homo-miesten elämä on, on jollain tavalla niin kuin marginalisoitu ja siinä on nähty monia pulmia, niin ehkä tämä on sitten taas ollut niitä semmoisia vapauden, siellä marginaalissa on voitu luoda sellaisia niin kuin seksuaalikäyttäytymisen kulttuurin muotoja, joissa voi toteuttaa aika vapaasti omia intohimojaan, omia mieltymyksiään. Ja, ja sitten mä tiedän, että sieltä löytyy esimerkiksi SM-osakulttuureja, löytyy hyvin monenlaisia fetisistisiä kulttuureja, löytyy, löytyy sitten urheiluun liittyviä kulttuureja, urheiluasuihin liittyviä kulttuureja. Eli tavallaan tavalla äh, semmoinen ihmiset, joilla on samantyyppisiä mieltymyksiä, niin voi löytää puitteet nauttia niistä mieltymyksistään. Ja ihminen voi myöskin siirtyä mieltymyksestä toiseen mieltymykseen ja löytää aina niin kuin sillä tavalla ikään kuin laajentaa sitä omaa seksuaalista kokemusmaailmaansa. Liittyykö näihin homomiesten seksuaalikulttuureihin, mistä puhuit, niin jotain erityisiä ongelmia tai haasteita? Joo edelleenkin esimerkiksi HIV on ihan selkeä sellainen riski, jota ei välttämättä enää niin vakavana pidetä, ja kuitenkin hyvin vakava. Eli näissä tota, miesten välissä seksikulttuurissa, niin 80-luvulla kun AIDS tuli, niin siellä tuli myös tietoisuus AIDS-riskistä, ja silloin ruvettiin käyttämään kondomeja, ja sitä jaettiin aktiivisesti. Mutta nyt näyttäytyy siltä, että ja on erilaisia viestejä siitä, että sen suhteen on tultu paljon välimyytämättömäksi. Eli seksi seksitaudit tämmöisissä konteksteissa lähtee leviämään hyvinkin nopeasti. Mm. Ja sitten toinen, mitä tulee mieleen, niin voi olla, että tämmöiseen seksikeskeiseen kulttuuriin saattaa tulla semmoisia miehiä mukaan, joilla itse asiassa saattaa olla mukana myös emotionaalisia tarpeita, jotka ei tule siellä huomioon otetuksi. Mm. Ja, ja se liittyy myöskin tällaiseen niin kuin näihin seksitauteihin, että henkilö, joka ei ole vielä täysin sinut oman seksuaalisen suuntautumisensa kanssa, saattaa lähteä mukaan sellaisiin leikkeihin, sellaisiin toimintoihin, joihin ei ole vielä valmis. Ja eikä välttämättä huomaa myöskään suojata itseään seksitautien varalta. Eli sillä tavalla niin kun olikin hyvä, hyvä niin kun myös nuorille, kun puhutaan seksuaalikasvatuksesta, niin että nuorilla olisi tieto myös siitä, että että miten homomiehenä voin suojata itseäni pitää huolta omasta terveydestäni. Se on hyvin tärkeää. Ja sitten kun puhutaan näistä seksuaalisista osakulttuureista, niin mä haluan tähän loppuun niin nostattaa sen, että, että se on valtava kirjo erilaisia miehiä, ja minkä mä näen aivan uudenlaisena homomiesten, myöskin seksuaalikulttuurina, on parisuhde, johon halutaan lapsia. Ja mä luulen, että se on yhä, yhä laajempi, kasvavampi ilmiö itse asiassa. Mm. Ja jolla tavallaan niin kuin tässä yhteiskunnassa myöskin halutaan raivata tilaa, että olisi todella se mahdollisuus myös epäuskolliseen parisuhteeseen, jossa on lapsia, taikka sitten suhteeseen, jossa on useampia vanhempia ja lapsia, mutta jollain tavalla niin kuin ikään kuin myös sille tämmöiselle sosiaalisesti näkyvälle tavalle elää kahden miehen, kahden naisen. Ne, vaikka ne likkoperheet ja niin poispäin. Ja se on hyvä nostaa tähän rinnalle myöskin. Eli tässä mielessä on vähän myytti, tai ehkä myytti, mutta tämmöinen niin kuin olosuhteidenkin synnyttämä teema, että, että keskustelussa usein korostuu nämä seksuaalisesti aktiiviset alakulttuurit, nyt on voinut syntyä niin kuin uusi, uusi tarve tai uusi mahdollisuus. Joo, ja, ja ne maan hiljaista on näkymättömissä, että enemmän pystytään poimaan esille silloin, Kiitos.